Hyvät naaraat ja koiraat, tervetuloa tämänpäiväisen tapitustuokio pariin. Mä oon Topi ja tää on mun Barik Show. Tänään tarkastellaan kissanmintun maagista vaikutusta muutamaa kotikissaa, joka demonstroi totaalista hullaantumista. Mikäli mintun tuoksu saa aikaan mielenkiintoisia reaktioita sielläkin, niin paa kertoe Facebookin kommenteissa. Sitähän varten ne on. Aloha enna hoa maka maka. Meikäläises turi on saanut vähän eksoottista somistetta, kun tällä kertaa syöksytään yrittien aromaattiseen maailmaan. Vaikka ei oo kyllä ihan hirveesti omakohtaista kerrottavaa tästä aiheesta. Hyöriä ja pyöriä nyt yhden yrtipperäs kuin mikäkin tornaado. Kyllä mä tykkään tehdä sitä ilmankin, niin että karva kahisee ja rapa roiskuu. Mut onneksi mulla on toi mun vainuryhmä kameroineen. Se on taas selvittämässä, et mistä tässä oikein on kyse. Mun nimi on Kaisa ja meillä on 3 kissaa. Tässä mun vieressä on Pätkä. Kokoosa mukaan ei ehkä nimi ole tullut siitä, mutta sitten meiltä löytyy Tirppakissa. Se on nyt 4-vuotias. Pätkä on 6. Ja sitten meiltä löytyy vielä perheen pää, mikä on Pekkakissa. Ja sitten meiltä löytyy vielä 2 koiraa, Hilda ja Pontus. Elikkä Pekkakissa, se on meidän perheen pää. Se on tosiaan lukkoekspertti. Kaikki kahvat on käännetty meillä ylös alasi. Ja sitten koira-avustuksella niin se teki kerran semmoisen katoamistempu. Se avasi. Koira avasi toisen lukon ja hän avasi ulko-oven ja lähti. Otti ritoa, se oli 1 vuorokauden ollut kadoksessa. Sitten me saatiin se napattua kuitenkin tuosta ihan lähialueelta. Kissathan on itsenäisiä saalistajia. Parempi vaan uskoa se. Tähän siitä saa kun edes yrittää pidätellä. Pätkää voisi luonehtia ehkä nyt sitten perheen peräpääksi. Hän ei ole mikään välkyin, mutta sitäkin herttaisempi. Että se on taas kaikille ystävällinen, tykkää kaikista eläimistä. Oli ne sitten koiria tai kissoja, niin ne on pätkän lemppareita. Ja sitten meillä on tämä perheen räyhähenki. Tämä tyttökissa on pikkusen oma luonteinen, sillä on aika vahva tahto, että se kyllä, siihen ei saa koskea, turkki menee likaiseksi, mutta sitten jos se haluaa jotain, niin hänet pitää nostaa syömään, koska on prinsessa. Ja se saa oikeastaan noin pojat tekemään, mitä se tahtoo sitten tarvittaessa. Naaraat näyttää tie ja koiraat kulkee kuolate peräs. Luon nollakin. Pekka on kaikkein persoi kissan mintulle. Ihan ehdottomasti. Että kieri ja pyörii ja nuoleskeree ja kehräilee. Se saattaa semmoista 3-6 vetää ympäri. Ja sitten sille tulee krapula. Elikkä se rupeaa sitten jossain vaiheessa, siinä loppuvaiheessa sitä rupeaa kiukuttaa. Se saattaa purra muita kissoja ja ruveta räyhäämään ja rähisemään. Ja sitten se menee nukkumaan. Sehän on siinä vähän niin kuin Tampereen lauantai-yö. Hyvin hävityn lätkämatsin jälkeen. Tuo tuore kissanminttu, mitä kasvatetaan sitten taas sukulaisen luona, missä ei ole kissoja, niin se on sitten näiden lempparia. Twitteristä tuli heti hyvä huomio. Miksi se kissanminttu kasvaa siellä sukulaisten luona, jos ei siellä edes ole kissoja? Hashtag minttu kuuluu kissoille, hashtag eläinten oikeudet. En tiedä, mut voisin veikata, et kissojen tapa kastella tai harventaa kasveja ei välttämättä olisi kauhean hyväksi niille kasveille. Seuraava katinkoltiaine suhtautuu yrtit tuoksuu enempi varovaisella uteliaisuudella. Vilma ja tässä on mun kissa Aarre. Aarre on iältään 5,5 kuukautta ja se on rodultaan Cornish Rex. Aarre tuli mulle heinäkuun alussa. Mä hain sen junalla
Vantaalta. Aarre on erikoinen aarre, kun se on asunut Siperiakissa perheessä, että se on niinku sektiopentu ja se emo ei hyväksynyt sitä, niin se löysi sitten heti sieltä Vantaalta semmoisen sijaisperheen. Aarre on hirmu rohkea ja leikkisä ja äärettömän fiksu. Ja se rakastaa leikkimistä ja tiskaamista, että se saattaa mennä kylpemään sinne, kun laittaa veden lavuaariin ja sitten se aina seuraa siinä. Mä laitan sille oman penkin aina tuohon viereen. Ja kiipeilystä tykkää ja ylipäätänsä kaikesta riehumisesta. Onko se apinointisi kissan mintun oireita vai onko se muuten vaan vallato? Kyllä se kissanminttu niinku tekee jonkun semmoisen jutun, että siinä mä teen siihen penkkiin raapimapuun ja laitoin sinne kissanminttua väliin. Se sen jälkeen vasta kiinnostui niinku siitä. Sillä oli semmoinen se sudenkorento. Se on ollut niinku ihan lemppari ja sit se tykkää niistä pienistä hiiristä. No mitenkäs sitä se kiipeilyharjastusta on huomioitu? Sillä on paljon paikkoja, missä se pääsee kiipeilemään, että just tuo laatikkotorni, tauluhyllyt ja sitten ollaan nyt mietitty, että pitäisikö tuonne niin kuin verhotangon päälle vielä rakentaa jotakin, että nyt se hoksas vihdoin sen, että se hyppää tuolta verhotangolta tänne alas ja nyt se ei ole, niin kuin, että se tarvitsee koko ajan niin kuin vaativimpia ja vaativimpia asioita, että kyllähän on niin kuin aika työlästä saada se väsytettyä, että on hyvin aktiivinen kaveri. Kun tuoksuu kissa minttu, niin vispaa kati kinttu, ja enempi kun tuoksuu, niin jatkuu kissa juoksu, pää viirentänä jalkana näin, seinää päin. Mintus sekasta möyrintää meille havainnollistaa myös Aino ja Ville. Sekä hyvät kalakaverit Miu ja Mau. En mä kyllä voi sanoa olevani yhtään paremmin kärryillä tosta kissanmintu taijasta. Mut ehkäpä meikäläinen hullaantuu samalla tapaa männyn neulasista taikka koiran makkarasta. Kaippa kaikilla on omat salaset mieltymyksensä. Näihin tuoksukkaisiin tunnelmiin jää meidän tämänkertainen jakso. Mut ensi kerralla palataan ruutujen äärelle pohdiskeleen elämää ruutujen äärellä, kun käsittelyssä on erinäiset televisio- ja lemmikin väliset suhteet. Muistakaahan maukua ja mouruta maltilla, niin pysytte karvoissanne vielä ensi kertaankin. Nähdään taas! Jos kissalla on minttu, saisko koira basiliikaa, taikka korianteriaa, taikka vaikka persiljaa, kaikki yrtit kävis.